Jarno tässä, terve. Nyt tehdään tämmönen perusvoimaharjoitus, mitä yleensä mä teen peruskuntakaudella. Ei tässä ainakaan lepäämällä ja lenkkeilemällä voima taas nouse. Ennen ottelua meni vielä 120 kympin sarjoja, mutta nyt tekee kyllä tiukkaa 110. Joo, eli nyt on tehty kaikki perusvoimaharjoitukset ja nyt tullaan tässä välissä lopettaa tämä nopeeseen harjoitukseen, eli tehdään tämmöinen räjähtävä harjoitus, että saadaan kehosta ohjattua kaikki voima lyöntiin siihen, että se menee se lyönti läpi. Tässä mennään mahdollisimman lähelle tää seinää. Sitten tässä ei periaatteessa käden ei ole tarkoitus työntää tätä, vaan kropasta se lähtee. Eli sitten tehdään molemmin puolin etumailla kädellä. Tehdään samassa.
Ja tätä kautta saadaan ohjattua se voima siihen lajikohtaiseen suoritukseen. Lähtee viimeinen kierros. Se on siinä tämän kertaiset harjoitushommat, että palataan ensi kerralla uudelleen mutta vähän lainomaisemmissa harjoitusmetodeissa.